Käymällä Kurressa. Mitä me sieltä tarvitaan? Mitä? Se ei puhu oikein mitään. Jäsenet pyörii kaikkialla. Morjesta! Morjesta! Toukki, punasi. No ne haarit ja punasia. Haadu haarit no punasi. En kohteen tarhe. No hego bro. Kaikille kiinnostuneille tiedoksi, niin vestin sen järkeä. Niin seuraa kappale. Mennäänkö kala? No niin, käytiin vihannesostoksilla ja Janne Papalle tuli herkkulenkki alennuksella. Sitten vähän majoneesia päälle. Te huomasitte Auran majoneesi. Ja sitten Basille tämmöstä A-luokan Wilhelm perinteistä makkaraa. Erittäin lihais. Käytämme Kevlar-siima. Mitä teet? No niin. Mitä sä teet? Mä otin zoomi pois. No niin, hyvä. Niin. Eli käytämme Kevlar-siimaa, missä paino päässä vie kalan pohjaan. Ja täky laitetaan sitten tähän kiinni. Otetaan aiemmin onginneet kalat. Särjet toimii parhaiten. Ja laitetaan täkyyn kiinni, jos pysyis vaan käsissä. Laitetaan yksi selkäävän alta. Ja toinen voitais laittaa tähän suun pieleen. Tää ei oikein aina halunnut pysyä mulla. Sitten vaan käydään täky eteen. Katsotaan sitten täkykalastajan boksiin. Mitähän sieltä herkkoja löytyy? Sieltähän löytyy vaikka minkä näköistä härveliä. Kulkuset kilahtaa kil. Erikokoista koukkua. Erittäin suurta koukkua täkykalastukseen. Painoja. Kaiken näköistä. Tietenkin sieltä vähän kevlar-siimaa.
joka ei ollut niin kestävää mitä luulin. Ja kuinka se nyt noin? No esinahka lähti. Joo, esinahka lähti. Hienosti. No. Siitäkö filmin loppu kertoo?